Moi kaikille! Tällä videolla näytän, kuinka saat neulottua kolmeosaista palmikkoneuletta. Aloita luomalla 8 jaollinen määrä silmukoita. Itse luon esimerkiksi 72 silmukkaa, jolloin kuviokertoja on neuleessa yhteensä 9. Kun olet saanut silmukat luotua, aloita neulominen. Neulotaan 2 kierrosta 6 oikein 2 nurin joustinneuletta, joten aloita neulomalla 6 silmukkaa oikein. Neula tämän jälkeen 2 silmukkaa nurin. Sitten taas 6 silmukkaa oikein. 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 ja sitten 2 silmukkaa nurin. Neulot taas 6 oikein. Ja 2 nurin. Toista kuviota kierroksen loppuun asti. Neulottuasi ensimmäisen kierroksen, jatka neulomista suljettuna neuleena. Tee vielä toinen kierros 6 oikein 2 nurin joustinneuletta. Kun olet neulonut 2 kierrosta joustinneuletta, neulotaan keskimmäinen silmukkapari vasemmalle, jolloin neulo ensin 2 oikein, neulo sen jälkeen vasemman puikon 3. ja 4. silmukka takakautta oikein, neulo sitten 2 silmukkaa oikein, ja pudota kaikki 4 silmukkaa pois vasemmalta puikolta. Neula sitten vielä 2 nurin. Toista mallikerta alusta. Neula 2 oikein. Neula sitten vasemman puikon 3. ja 4. silmukka takakautta oikein. Neula 2 oikein. Ja 2 nurin. Toista kuvio alusta. Neula 2 oikein. Neula vasemman puikon 3. ja 4. silmukka takakautta oikein. Neula 2 oikein. Ja 2 nurin. Toista kuviota kierroksen loppuun asti. Tämän jälkeen neulot taas 2 kierrosta 6 oikein 2 nurin joustinneuletta.
Tässä vaiheessa työn pitäisi näyttää tältä. Seuraavaksi neulotaan keskimmäinen silmukkapari oikealle, joten aloitan neulomalla ristiin. Neulon vasemman puikon kolmas ja neljäs silmukka etukautta oikein. Neula sitten neljä silmukkaa oikein. Ja kaksi nurin. Neula vasemman puikon kolmas ja neljäs silmukka etukautta oikein. Neula neljä oikein. Ja kaksi nurin. Toista kuviota kierroksen loppuun asti. Neula seuraavaksi taas kaksi kierrosta, kuusi oikein, kaksi nurin joustinneuletta. Seuraavaksi neulataan keskimmäinen silmukkapari taas vasemmalle. Eli neula kaksi oikein. Neula sitten vasemman puikon kolmas silmukka takakautta oikein. Ja neljäs silmukka samoin takakautta oikein. Sen jälkeen neula kaksi oikein. Ja kaksi nurin. Aloita kuvio alusta. Neula kaksi oikein. Neula kolmas silmukka takakautta oikein. Samoin neljäs silmukka. Neula kaksi oikein. Ja vielä kaksi nurin. Toista kuviota kierroksen loppuun asti. Neula jälleen kaksi välikierrosta, kuusi oikein, kaksi nurin joustinneuletta. Seuraavaksi neulotaan keskimmäinen silmukkapari oikealle, joten neula vasemman puikon kolmas silmukka etukautta oikein. Sen jälkeen neljäs silmukka samoin etukautta oikein. Neula neljä oikein. Ja kaksi nurin.
neula vasemman puikon kolmas ja neljäs silmukka etukautta oikein. Neula neljä oikein. Ja sen jälkeen kaksi nurin. Toista näitä kierroksia, kunnes neule on haluamasi mittainen. Ja tältä valmis joustinneule näyttää.